Me ollaan ne nuoret, jotka on tehnyt tästä mahdollista. Nyt riittää! Moi, olen Noora ja olen koulukiusattu. Olen päättänyt voittaa tämän elämänmittaisen taistelun ja niin voit voittaa sinäkin. Älä aloita kiusaamista. Moi, mä oon Okkola Vesa. Ja vaikka mä nyt olen poliisi, niin mä oon pienenä kiusattu, eli alaluokilla kiusattiin lihavuuden takia. Ja mä muistan, miten se tuntui pahalta ja pikkupojan sielu oli ihan rikki silloin. Ja se tuntui tosi epäoikeudenmukaiselta ja sen takia mä nyt poliisina haluan olla vastustamassa kiusaamista ja yrittää estää sitä, ettei lapsia ja nuoria kiusattaisi ja niillä olisi turvallista olla koulussa ja vapaa-ajalla. Olen Özlem. Olen tässä projektissa mukana, koska itse olen ulkomaalainen ja uskon, että ulkomaalaisia on ennakkoluuloja. Ennakkoluuloista syntyy kiusaamista. Jos et halua tulla kiusatuksi, älä kiusaa. Moi, mä oon Tarkkisen Sini, mä oon tatuoija. Mua kiusattiin ala-asteella ja yläasteella tosi pahasti. Ja mä oon sitä mieltä, että yksikin kiusaaja on liikaa. Sitä varten mä oon mukana tässä Nyt riittää -kampanjassa. Moi kaikki. Mun nimi on Kimi ja mä tiedän, että on helppoa olla ajattelematta kiusaamista. Meidän on helppo sanoa jotain muka hauskaa tai sanoa se muka läpällä, vaikka me samalla tiedetään, että se satuttaa toista. Yhtä helppoa meidän on purkaa omia tunteita muihin, ratkaista asioita väkivallalla tai esittää vaan, ettei me huomata, miten jotakuta toista kohdellaan huonosti. Mutta se, että joku on meille helppoa, ei saa aiheuttaa toiselle elinikäistä haittaa. Koulukiusaaminen on iso ongelma kouluissa, mutta se ratkaisu olisi oikeasti tosi helppoa, ei vaan kiusata. Sen toteutuminen vaatii mukaan jokaista meistä. Mä toivon, että jatkossa kaikilla olisi hyvä olla koulussa. Meillä kaikilla on siihen oikeus. Mieti siis, mitä sanot ja teet, niin kaikilla menee hyvin. Moi, olen Ala J. Family Crewsta. Olen mukana Nyt riittää -kampanjassa, koska haluan estää kiusaamista. Me kaikki ollaan sama-arvoisia ja kenenkään ei kuulu sitä kärsiä. Kiusaaminen ei ole hauskaa, älä kiusaa. Moikka, mä oon Moona ja mä oon koulukiusattu. Se on jättänyt mun ikuiset arvet, mutta nykyisin mä oon entistä vahvempi ihmiseen. Mä pääsin siitä yli puhumaan, puhu sinäkin. Hei, olen Niida. Olen tässä koulukiusaamisprojektissa siksi mukana, koska minua on koulukiusattu. Ja sinä, jota on koulukiusattanut, puhu siitä mahdollisimman avoimesti, koska kukaan sinua ei siitä tuomitse. Moi! Mä oon Brady, hip-hop-artisti, Herrasmiesliigasta ja Rähinä Recordsista. Mä oon mun duunissa huomannut, että mun kuuntelijoissa on tosi paljon kiusattuja nuoria. Ja musta on siistiä olla mukana, jos mä vaan voin tehdä jotain, että teitä kiusattuja olisi yhtään vähemmän. Mä oon tosi ylpeä näistä nuorista, ketkä on tässä projektissa ja on siistiä olla mukana yhdessä sanomassa, että nyt riittää. Vaikeuksien keskellä kannattaa vaalia unelmiaan, sillä ne kannattelevat vaikeiden aikojen yli. Yeah!